Viikko, tuossa pärisintäsarjan alkuun on 2 päivää aikaa, niin minkälaista nuo fiilikset on nyt? No ihan hyvät. Ollaan reenattu hyvin ja tuossa oltiin viime viikko oikeastaan pois jäältä ja yksi veskari jää käytiin siihen vetää ja nyt on ollut hyvä viikko ja reenattu hyvin ja kovaa, niin luottavaisin mielin lähdetään. Niin ja toisaalta perjantai saisi olla vaikka tänään jo. No kyllä se olisi voinut alkaa jo aikaisemmin, mutta ei voi mitään, näillä mennään ja perjantai tulee yllättävän nopeasti kuitenkin. No minkälaista ottelusarjaa sä näin lähtökohtaisesti ennakoit? No varmasti tasainen taisto tulee, että henkinen taistelu on varmasti kovempi kuin fyysinen, että siinä pitää olla valmis kaikilla osapuolilla ja varsinkin henkisesti. Sulla on taustalla noita mestispelejä tältäkin kaudelta, niin onko se Jukurit sillä tuttu vastustaja? Joo, kävin pelaan yhden pelin Mikkelissä ja taidettiin hävitä 2-1. Vähän tiedän mitä sieltä on tulossa ja olen pelannut siellä aikaisemmin ja tiedän vähän minkälainen kaukalo siellä ja minkälainen mekkala siellä odottaa, että odottavaisin mieli. Haukihan on nimeltään Kalevan kangas ja omien kokemukseni perusteella sain katsomassa aika kylmä. Mites siellä jään puolella? No ei siellä harvemmin tuo kylmään, että samalla lailla kuin kaikkialla muuallakin. No minkälaista joukkuetta sä sitten odotat vastaan? Minkälainen joukkueen Jukurit sun mielestä on? Tulee kovaa päälle ja pelaa kaikki kiekot maalille oikeastaan, että YVL:llä niin sieltä tulee milloin mistäkin, että pitää olla valmis kaikkeen ja mä en ole sitä pellistä syystä mitään tiedä, eikä mun varmaan tarvikaan, mutta kovaa tulee päälle ja pitää olla valmis kaikki. Joo. Kiitos, pääsi ihan mukavaan vireeseen tuohon runkosarjan lopulta, niin mitä sä näkisit, että mitä sen taustalla on? No ollaan puhallettu yhteen hiileen ja ollaan saatu hyvä fiilis tuo kopissa ja se on kuitenkin niin iso osa tätä koko hommaa, että se on meidät tuonut niinku kaikki nämä vastoinkäymiset on tuonut meitä yhteen ja hieno pelata jokaisen jätkän kanssa tuossa. Ja tietysti sitten nuo pelilliset asiat varmasti vaikuttaa kans, mutta niin kuin äsken sanoin, niin mä en niistä mitään tiedä, mutta ainakin mitä se tuolta maalta näyttää, niin ollaan enemmän joukkue ihan kokonaisuudessa. No, uskoksä, että sillä on iso merkitys, että on nyt voittoja alla, niin kun lähdetään pelaamaan tätä sarjaa, niin suhteessa siihen, että olisi niin pelkkiä tappioita alla? No totta kai se vaikuttaa. Fiilis on hyvä ja treeneissä on hyvä meno ja hyvä fiilis, niin totta kai kun jos sen kääntäisi toisinpäin sen asian, niin kyllä olisi aika paha lähteä tuohon pelaan. Vaikka tietysti nytkin jännittää, mutta se on ihan kuuluu tähän hommaan. No. Toi maalivahtitilanne on tänäkin vuonna on pikkusen elänyt tuossa kauden mittaan ja siellä on käynyt aika koviakin kavereita rinnalla vetämässä. Niin kun sä oot kokenut itsekäs tämän kauden, niin minkälaista siellä nyt on ollut mukana? No totta kai, nähnyt erilaisia maalivahteja ja pyrkinyt jokaiselta oppiin, että nyt Jaron kanssa tehdään. On tosi kiva tehdä töitä ja ollaan niinku samalla aaltopituudella ja Andystä on aikaisemmin puhunut ja kaikki tietää minkälainen maalivahti on Andy ja ikinä ei tiedä mitä tapahtuu, aina pitää olla valmis kaikkeen ja pitää keskittyä huomiseen, menneeseen ei voi vaikuttaa, mutta vaikea kausi on ollut ja nyt on vielä muutama koitos jäljellä ja tehdään parhaamme siinä. Joo. Se runkosarjan lopulla, niin Hybrä pelasi aika paljon ja sulla oli vähän enemmän tuo luukkumiehen osaa, niin onko nyt ollut vielä mitään puhetta, että kuinka näissä pärisinnoissa mennään? Ei ole ollut mitään puhetta, että varmasti huomenna tai perjantaina aamulla selviää, että ei niitä parane miettiä. Että niin kuin sanoin, niin tullaan hyvin juttu Jaron kanssa ja täystuki sille, jos hän aloittaa tai varmasti toisinpäin, jos mä aloitan, että se on se mitä kaipaa toisena maalivahdilta, että pystyy olemaan tukena kävi miten kävi. Että. Mutta jos käsky tulee, niin itse olet täydessä iskussa molemmilla menee. Totta kai ollut koko kauden ja kuitenkin ikäviä pelejä ja tämmöiset, mutta kuitenkin hienoa aikaa pelata, että aurinko paistaa ja vaikka ne on vähän vielä pakkasta, mutta kuitenkin hienoja pelejä tulossa ja varmasti hallit täynnä ja mikä se hienompaa. Joo. Internetissä kun on lukee näitä keskusteluita, niin se Jukuri-leiristä on vähän annettu pieniä epäilyksiä, että kuinka nuoren maalivahdin kantti kestää sitten kun pelataan isoista asioista. Haluatko sä vastata heille jotain? No en mä tiedä.
tulkaa katteleen, että on tässä nyt aika monessa liemessä keitetty. Niin. Tervetuloa Hakametsä. No, sitten alustavien tietojen mukaan Hakametta tulee aika täyteen ja Mikkelissä saatiin kai myyty jossain tunnissa Haukin kanssa lähes täyttä ja Tampereelta on lähes 200 henkeä Mikkeliin, niin mitä tuommoinen isot yleisömäärät ja fanien tuki niin merkittää tuolla maalla? No totta kai, kyllähän se kaudella on nähty, että fanien tuki on ollut tosi tärkeää ja iso kiitos niille taas, että totta kai ilman faneja ei olisi tätä hienoa lajia. Ja kiitokset Ville ja tsemppiä karsintoista. Kiitos paljon.